Morjesta kaikille. Mun nimi on Mika Merono ja toivotan teidät kaikki tervetulleeksi seuraamaan tähänkin turhuuteen sinunkin verorahoisi on poltettu videosarjan 3. osaa. Tällä kertaa video on tehty näin kotoa käsin, koska valitettavasti esiteltävissä verorahojen tuhlauskohteessa ei ole syntynyt mitään käsin kosketeltavaa tai materiaalista tuotosta. Ja myös videon tekijä on ollut vähän flunssassa, niin ei viitti tuolla ulkona pyöriä. Tällä kertaa esiteltävänä kohteena on aikuisille maahanmuuttajille suunnatut polkupyöräilykurssit. Tämä hanke on ollut tämmöinen maahanmuuttajapyörille hanke, joka on kestänyt vuodesta 2018 vuoteen 2020. Maksanut 377 000 euroa veronmaksajille. Tämä hanke on tosiaan toteutettu aikanaan Pyöräliitto ry:lle myönnetyn STEA-tuen kautta. Ja tämä herätti mun mielenkiinnon sen takia, koska otin selvää netistä, että tällainen keskimäärin suomalaiset lapset oppii polkupyöräilemään 4,5 vuoden iässä. Joten tämmöiset aikuisille suunnatut pyöräilykurssit, niin ne ainakin mulle näyttäytyy yhtenä järjen vastaisimmista hankkeista, joihin mä oon koskaan törmännyt netissä. Vaikka tästä hankkeesta ei mitään konkreettista ole syntynytkään, niin sen tuotokset on kuitenkin aikanaan jossain määrin ainakin dokumentoitu sille luodulle verkkosivulle. Syystä tai toista kuitenkaan tämän huippuhankkeen verkkosivuja ei ole ylläpidetty ja ne on päässyt poistumaan netistä. No, tämä hankkeen verkkosivu näyttää tältä. Ups, näyttää, ettei hanketta varten tehtyä sivua siis enää löydy. Sivun ylläpitäminen on varmaankin maksanut maltaita, joten se on pitänyt poistaa saatavilta. Hätä ei kuitenkaan ole tämän näköinen, koska internet ei koskaan unohda. Wayback Machinea käyttämällä saa selville, että viimeisimmät jäljet sivusta löytyy 13. kesäkuuta 2024. Ja tätä Wayback Machine työkalua käyttämällä päästään tarkistamaan, miltä tämä sivu on olemassaolo aikanaan näyttänyt. Aloitetaanpa. Tämä sivu siis tosiaan kertoo, että nämä verorahoilla kustannetut kurssit olivat suunnattu erityisesti maahanmuuttajanaisille. Tämä on tietysti tämmöinen intersektionaalinen lähestymistapa, joka on varmasti tarjonnut kaikki nämä oikeat avainsanat ja hyväsäteilyt pisteet, jotta tämä STEAn runsauden sarven antimet on alkanut virrata myönteisen tukipäätöksen myötä tälle hankkeelle. Pyöräliitto on tarjonnut 3 erilaista kurssia. Coachikoulutusta, jossa on koulutettu opettajia alkeiskursseille, alkeiskursseja, joissa pyöräilyä on opeteltu kuin päiväkoti-ikäisten kanssa, ja huoltokursseja, joissa on tutustuttu pyörän toimintaan ja perushuoltoon. Katsotaan näistä sitten ensimmäisenä tätä coachikurssia. Coacheja on houkuteltu kurssille sen varjolla, että nämä pääsevät auttamaan ja opettamaan maahanmuuttajia pyöräilemään. Tässä tulee totta kai pitää mielessä, että kyse on tosiaan aikuisista, ei lapsista. Alkeiskursseista kerrotaan, että ne ovat intensiivipäiviä, joissa on useampi coachi opettamassa. Joo, niinpä siinä taitaa lukea, että on olemassa tosiaan pääcoacheja ja näiden alaisuudessa toimivia normaaleja coacheja. No, 1 päivän coachikurssi on pätevöittänyt kuitenkin alkeiskurssin coachiksi. Ja rahaa tästä ei ole saanut varsinaiset työntekijät, vaan on toiminut vapaaehtoisvoimin. Ja tämä on hyvin tyypillinen tilanne tämmöisessä kolmannen sektorin humppahankkeessa, jossa vapaaehtoiset on hoitanut työt ja johto saa varsinaista palkkaa. Ei mitenkään epätyypillinen tilanne. Kursseja on tämän sivun perusteella järjestetty Helsingissä, Vantaalla, Turussa, Tampereella, Oulussa ja Vaasassa. Nämä pätevyysvaatimukset coachille on ollut mittavia, koska näiltä on vaadittu 3 aivan äärimmäisen tärkeää taitoa. Kykyä pyöräillä, kannustavaa tsemppariutta ja avoimuutta uusille ihmisille ja kokemuksille. No, näillä sivuilla on lisäksi myös listattu näitä coachiksi ryhtymisen hyötyjä. Näitä on ilmainen koulutus pyöräilyn alkeiskurssin ohjaamiseen. Lisäksi palkintona on ollut pääcoachin tuki, mahdollisuus auttaa ihmisiä, uudet kaverit ja hauska yhdessäolo monikulttuurisen ryhmän kanssa. No, kyse on tietenkin ollut ilmaistyöstä, joten tämmöinen työsuhdeedut vaikuttaa nyt ollaan enemmän kuin paikallaan. Kuka nyt ei halua tällaista ilmaista koulutusta pyöräilyn alkeiskurssin ohjaamiseen. Mennään sitten seuraavalle sivulle, eli näiden varsinaisten alkeiskurssien sivulle, joka on tietysti tämä homman pihvi. Tämä sivu on englanniksi, joka on tietysti aivan loogista tätä kohderyhmää ajatellen. Tällä sivulla kerrotaan projektin kestäneen 4,5 vuotta, josta sitten ainakin julkisten tietojen mukaan niin julkisilla rahoilla on tuettu ainakin se 3 vuotta. Tällä sivulla tarjotaan lohduttavia sanoja siitä, että olisi suinkaan myöhäistä opetella pyöräilemään, vaikka taitoa ei olisikaan lapsena oppinut. Kurssilaisille luvataan apua itseluottamuksen rakentamiseen, jotta kiitäminen 2 pyörällä onnistuu.
Ensimmäisenä neuvona annetaan kärsivällisenä pysyminen, koska pyöräilyn oppiminen on niin sanotusti kaikki kerralla, periaatteella voisi olla liikaa. Toisena neuvona kehotetaan olla antamatta periksi. Ja sen jälkeen sitten siirrytäänkin esittelemään erilaisia pyörän osia. Tässä nyt sinänsä on mitään ihmeellistä. Tässä kuvassa vaan kerrotaan, että mikä pyöräosa on nimeltään mikäkin. Tämä on totta kai elintärkeää tietoa tämmöisellä aikuisella, joka vasta opettelee pyöräilemään. Kun nämä pyörän osat on opeteltu, on aika opettaa sitten, että pyörissäkin on eroja. Ja tietysti ihan ensimmäinen asia niin on tämmöinen, että pyöräilemään opettelevalle ihmiselle on tärkeää löytää oikean kokoinen pyörä. Turvallisuusnäkökulmaa painottaen näyttäisi olevan myös, että oikeanlaisen kypärän löytäminen ohjataan sitten ihan kädestä pitäen, koska tätä ei tietenkään mitenkään voisi aikuisen ihmisen olettaa selvittävän itse. Ja kun se oikea pyöräilykypärä on onnistuttu valitsemaan, on aika sitten löytää tämmöinen oikea pyöräilyasento. Ja tähän on tehty myös opetusvideoita, joita sitten käsitellään tällä videolla vähän myöhemmin. Mutta lopulta me päästään kuitenkin harjoittelupaikkaan, jollaiseksi suositellaan kivettyä alustaa ja avaraa aluetta. Nurmikkoa ei tietenkään suositella, koska sillä ei saa tarpeeksi vauhtia. Ja viimein me päästään opettelun loppuhuipennukseen. Nyt nimittäin kerrotaan siitä, miten oikeasti pyöräillään. Aivan ensimmäisenä tässä opastetaan nousemaan pyörän selkään ja pois siitä, jonka jälkeen opastetaan kävelemään pyörän kanssa ja nostamaan jalat ylös. Itsetunnon ja kokemuksen karttuessa voi jopa ottaa enemmän vauhtia tämän sivun mukaan. Ohjaamista ja jarruttamistakaan ei ole unohdettu, vaikka jarruttaminen onkin tässä näköjään kirjoitettu väärin. No, joka tapauksessa erityisohjaajana kehotetaan katsomaan eteenpäin, eli ohjaus todellakin keskitytään tämmöisiin oleellisiin asioihin. Ja sitten kun nämä perusasiat on kunnossa, sä oot valmis lähteä pyöräilemään, oot tarpeeksi rohkea siihen, että sä nouset sen pyörän selkään, niin nyt sitten osataan nousta pyörän selkään ja katsoa eteenpäin, niin on aika opetella polkemaan. Polkemisen osalta neuvot on jaettu sekä paikalta lähtöön että alamäkeen erikseen. Tämä on semmoinen tyypillisesti ehkä lapsena opittu vapaamuuraria ja illuminaattien sukulinjoissa välitettyä salatietoa, tämä polkupyörän polkeminen. Mutta tässä tämä on kuitenkin saatu selitettyä ihan selkeästi juurta jaksain, eikä kyllä jää epäselväksi, mistä tämä polkupyörän eteenpäin suuntautuva liike sitten syntyy. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, me opitaan vielä kääntymään. Tämä opastetaan sitten tekemään tarpeeksi hiljaisella vauhdilla, jotta meno ei yly liian hurjaksi ja käännöskin onnistuu. Loppukaneettiin löytyy vielä rohkaisevia sanoja siitä, että pyörällä polkemisen opettelemisen voi kulua aikaa. Siispä positiivisen kautta polkemaan. Kuten tässä aiemmin mainittiin, niin tästä projektista tosiaan syntyi myös videomateriaalia. Näillä on ihan oma YouTube-kanava, jonka sisältöä näette tässä. Kuten kuvasta näkyy, täällä on kokoelma videoita ihmisistä, pyöräilemässä. Nämä videot kestää suunnilleen 10-20 sekuntiin. Näitä on yhteensä 13 näitä videoita, mitä katoin. Aivan hirveän kova yleisömenestys nämä ei ole ollut, eikä näihin vaikuta olleen hankkeen sivultakaan kauhean kovaa trafiikkia, koska katselukertoimella näyttäisi olevan muutamasta 10-150. Hankkeesta on myös vuosien varrella tehty jotakin uutisia, joissa on uutisoitu sitten maahanmuuttajanaista opettelemassa pyöräilemään ihan tällä kädestä pitäen. Mä en nyt kuitenkaan linkkaa tähän niitä uutisia tai esittele niitä sen enempää tässä, koska nämä kursseille osallistuneet ihmiset ei ole olennaisia. Se ei ole tyhmä, joka pyytää, vaan joka maksaa. Näissä uutisissa on kuitenkin kerrottu, että kursseilla on muun muassa rikottu kulttuurisia tabuja ja avattu emotionaalisia lukkoja. Uutisten mukaan osallistujia näille kursseille on ollut 300 kappaletta suurin piirtein, joka tekee yhden osallistujan hinnaksi aika korkean. Yhteenvetona voidaan todeta, että tätä on tällä kertaa saatu just sun verorahoilla. 377 000 euroa siihen, että aikuiselle ihmiselle on opetettu kädestä pitäen taitoa, jonka suomalaiset lapset oppii keskimäärin 4,5 vuoden iässä. Olennainen kysymys tietysti on taas se, että onko näitä verorahoja syytä kaataa tähän tarkoitukseen. Mun oma henkilökohtainen mielipide on ehkä se, että aikuinen ihminen on kykenevä oppimaan tämän taidon ehkä ilman minkäänlaista julkista tukea. Mutta miten mieltä sä oot? Onko tässä käytetty sun verorahoja vastuullisesti? Kommentoi tuohon alle ja ota kanava tilaukseen, mikäli verorahojen käyttökohteet kiinnostaa. Ensi kertaa.